Kyllä nostaa sykeettä hyvin. On vähän semmonen tyhjä aloitus kyllä. Mitäs sitten? Voi näyttää noita varusteita. Okei. Taisikin tuo valmentaja tuolta tulla. Hän lähtee laittaa sparritomoja päälle, niin lähteekö tekemään. Tää on semmoinen juttu, että jos miettii, että miltä thai-nyrkkeily tuoksuu, niin tää on niinku thai-nyrkkeilyn tuoksu ja salien tuoksu tyypillisesti. Tää on vähän ehkä semmoinen, me aina vitsaillaankin, että kun on mikä tahansa vamma, niin laittaa vaan thai-nimenttiä, eihän se oikeasti niinku mitään sinänsä auta, mutta se on tavallaan semmoinen perinne, että valmentaja laittaa ottelijalleen thai-nimentin hieroa ennen kisoja, ja sehän tekee semmoisen niinku sekä lämmittävän tunteen, mutta sitten se vähän voi viedä pois semmoista kivun tunnetta ja näin. Varusteista vähän, niin mä sanoinkin, että thai-nyrkkeily amatööriottelut otellaan tämmöisillä sukkasuojilla, niin tää on käytännössä se, tää on mun treenisuojus, mutta että tässä on se, niin kun, että se ei ole kauhean, se on noin 10 milliä. Kummus toi ihan liian vähän. Nämä on tämmöiset niin lärpäkkeet. Se vähän pehmentää. Niin näitä käytetään niin amatööriottelussa. Sitten me treenataan niin sit tämmöisillä kovemmilla, vähän paksummilla ja tämmöisillä otetaan sitten potkunyrkkeilyottelut, että nämä on selkeästi jo tämmöiset jämäkämmät, paksummat ja näitä käytetään sitten treeneissä, että ei ole tarkoitus olla koko ajan ihan hakkelusta. Ja käytetään tosiaan treeneissä myös tämmöisiä ja amatöörikisoissa tämmöisiä kyynärsuojia, että tämä sitten blokkaa sitä kyynärpäälyöntiä, että pystyy niitäkin turvallisemmin treenaamaan. Tietysti jos se luiskahtaa, niin ei se hyvästi auta sitten enää, mutta pro-ottelussa ei käytetä näitä sitten ollenkaan. Ja sitten tuossa nyt on treenihanska, tämä on vähän isompi, mä ottelen pienemmillä hanskoilla, kun ottelen 3x3 minuuttisia. Eli hanskojen kokokin vähän vaihtelee niistä ottelumuodoista, että pienempiä hanskoja on sitten aina, kun mennään ikään kuin korkeammalle tai sinne pro-tasolle. Ero on nyrkkeilyhanskoista jotenkin. No näissä on pikkasen eroja, että kyllä niin kuin nyrkkeilyhanskojakin samantyyppisiä tai samanlaisia käytetään lajissa, mutta näiden muotoilu on yleensä semmoinen, että näillä saa pikkasen paremmin siinä lähiottelussa niin kuin haettua sen otteen, että sä pystyt ottaa pihtiotteen, että tämä peukalon ja kämmenen malli on vähän erilainen ja ei ole ehkä tuolla sitten niin iso paksua toppausta sitten mukana. Mutta sitten on kaikkia valinnaisia, että kun haluaa treenata kestävästi, niin polvisuojat voi olla ihan mukavat ja sitten voi olla kypärät, että thai-nyrkkeilyssä usein näkee treeneissä tämmöisiä full-kypäriä ihan sen takia, että sitten on kivempi treenata vaikka niitä kyynärpäitä, että toi peittää sitten vähän enemmän leukaa. Mutta otteluista sitten, amatööriotteluista käytetään sellaista leuasta avointa. Okay. Thai-nyrkkeily on tosiaan tämä Thaimaan kansallislaji ja sillä on pitkät perinteet ja siihen liittyy paljon myös tätä niin kuin tavallaan, siellä on ollut haluttu kunnioittaa kuningasta, kun on thai-nyrkkeily on esitelty vaikka kuninkaalle ja siihen liittyy paljon näitä tämmöisiä niin kuin rituaaleja, että se on myöskin tämmöinen ikään kuin myöskin ilmaisu ja taide. Muotokin voi ajatella tavallaan, niin sieltä on sitten tullut mukana tämmöisiä tiettyjä rituaaleja, mitä mekin otteluissa käytetään. Eli tässä on monkon, ja tämä on tämmöinen niin kuin päähine, ikään kuin amuletti, mitä sitten ennen kilpailuissa valmentaja laittaa oman ottelijansa päähän, ja tämä on ikään kuin suojaksi sille ottelijalle, eli taikauskoisesti ajatellaan, että se suojaa sitten ottelijaa ja tuo hyvää onnea. Ja Thaimaassa nämä saattaa olla usein semmoisia, ja siellä perinteiden mukaan niin nämä on ollut sitten buddha-munkkien siunaamia. Ja tämä laitetaan ennen ottelua päähän ja tämä päässä tehdään semmoinen alkurituaali Vaikru Rammuai, missä on tämä tavallaan kiitetään valmentajaa, kiitetään perhettä, tämmöinen kunnioittava ele ja sitten siihen kuuluu semmoinen tanssirituaali ja se on semmoinen persoonallinen jokaisen ottelijan vähän oman näköinen, mihin kuuluu ikään kuin tiettyjä elementtejä. Tyypillisesti tähän Vaikruun, mikä on tämmöinen kiitos sille valmentajalle ja kiitos perheelle, niin siinä on tämmöiset, pitää 3 kertaa kumartaa, kierretään kehää ja sitten tämä tanssiosuus saa olla jokaiselle vähän erilainen. Mutta siinä soitetaan tosiaan tätä musiikkia, mitä kuulittekin tuossa jo aikaisemmin vähän ja voidaan käyttää myös tällaisia käsinauhoja, jotka on myöskin tämmöinen osa sitä semmoista rituaalia ja symboliikkaa. Täällä on mun valmentaja. Otetaan hänet mukaan tästä. Joji on siis mun valmentaja täältä ja meidän seuran puheenjohtaja ja päävalmentaja. Eli
Jojin kanssa treenaan paljon. Hän pitää mulle niin kuin yksityistunteja, että aina ei voi tietenkään otella ja sparrata, niin aika paljon tehdään sitten välineisiin ja sellaista niin kuin, ottelumaista liikkumista ja tekemistä. Ja hän mun kanssa kisomatkoilla on mukana ja koutsaa täällä sitten kaikki muutkin. Huomaat sä yhtä, että täällä on 3 kaveria, jotka vaan nyökkii tänne. Mä oon tottunut siihen. Ja Joji on tosiaan siis seuran perustajia silloin vuodelta 2015. Okei. Dikkaa aina erilaisista urheilulajista kyllä vitsi. Ja tää on taas yksi semmoinen, mitä ei olekaan itse päässyt kokemaan eikä näkemään. Niin se on makeet. On monipuolisia vaihtoehtoja urheilukylössä. Siisti. Paljonko on seuroja Suomessa vaikka niin kuin silleen niin kuin arvioitetaanko Jyväskylän seudulla useampia? Onko oletteko te Jyväskylän ainut vai miten, niin kuin, kuinka paljon? Me ollaan ainut Jyväskylän seudulla tai nyrkkeilyseura. Täällä on sitten potkunyrkkeilyseura ja sitten meidän lisäksi, mutta se on sitten eri lajia. Että me ei ole mitenkään niin samaan tyylisiä treenaajia, että muuten sama. Mutta Suomessa on aika paljon. Tullut tosi paljon nyt viime vuosina, niin tosi paljon uusia seuroja. Joitain kymmeniä. Joo. Eli se niin kasvaa laji kuitenkin, voisiko sanoa näin, tai kiinnostus kasvaa vai? Joo. Ehkä. Joo, se on kasvanut koko ajan, kun tullut uusia tommosia tapahtumia ja tämmöisiä kansainvälisiä niin kisoja tullut niin paljon, niin nuoret innostuu tai ihmiset innostuu ja haluaa harrastaa ja näin. Niin tosi paljon on kasvanut siitä lähtien, kun itse aloitin. Joo. Kyllä. Joo, ja meilläkin on siis peruskurssit koko ajan täynnä, että kyllä niin kuin tulijoita on paljon, mutta ehkä just niin kuin puhuttiin tuossa, että sitten ne, jotka vaikka etenee sinne kilpailutasolle, niin se on aika pieni porukka siitä isosta harrastusmäärästä, että se on kuitenkin, on niitä, jotka sitten käy kokeilemassa, mutta on se kilpalajina sillä tavalla tietysti aika raaka ja rankka. Ja vaatimattomasti sanottu siinä. Niin, kyllä. Kyllä se ja se just kun mitä säkin puhut tuntimääriä, niin on niin kova, mitä sun pitää reenata kyllä, että jos sä menestyt tosissaan niin siinä näistä. Joo, kyllä sitä saa niin kuin tehdä ihan tosissaan. Ja valmentajat joutuu kanssa, kun he sitten pitää noita potkutyynyjä ja että se on aika niin kuin hikistä hommaa ja sparria ja muuta niin kanssa, että pitää. Käytännössä mä oon viettänyt sun kai enemmän aikaa mun omaa puolison kanssa. Niin. Joo, mutta on hyvä, kun hän matkustaa mun kanssa noille ulkomaan kisareissuille, niin tulee lentokoneessa vääränlaista ruokaa, niin sitten laitan mulle. Tää toimii monella tapaa. Ja tavallaan niin jos ajattelee, että kartturi antaa, että te nuotitatte sen tietyn radan ja näin, ja reitit, niin siis on tässäkin just, että valmentajan kanssa treenataan tiettyjä kuvioita ja se tietää, mitä sä niin kuin osaat ja mitä sä teet ja miten sä niin kuin ottelet, niin sit kun hän on siellä kulmassa, niin sehän on niin kuin valmentajan ne ulkopuoliset silmät, joka niin kuin kertoo sitä tilannetta ja antaa sillä erätauoilla ne ohjeet, että mitä sä nyt niin kuin teet ja näin, että sit kun sen oman valmentajan kanssa saa tehdä, niin pystyy keskittymään siihen olennaiseen, että kyllä siellä pystyy toimimaan, kun on otellut, niin vaikka sinne kulmaan tulisi joku muu, mutta se, että kun tietää, että kaikki sujuu ja sun ei tarvitse mitään niin kuin muuta ajatella kuin sitä matsia, että valmentaja hoitaa sen ohjeistuksen ja muun, niin se on niin kuin tosi tärkeää ja osaa sitä niin kuin hyvää onnistumistakin sitten. Pystytkö sä sisäistämään, mitä sulle sanotaan siinä? Pystytkö mä? No välillä mä katson vaan niitä, kun ne silmät vaan hehkuu siinä. Tai mä tiedän, että ymmärrätkö aina, mitä mä sanon. Nyt sanotaan, että jos niinku reilu 30 matsia, 40 kohta varmaan, niin ollaan yhdessä oteltu, niin kyllä silti varmaan jää yhden käden niinku, sormilla voi laskea ne, että on pystynyt sisäistämään jotenkin kaikki. Mutta mä muistan tosi hyvin sellaisia matseja, kun on voinut, niin on kuullut hyvin ja on voinut toteuttaa sitä suunnitelmaa. Joo. Mutta joskus sitten saattaa olla se oma häse niin kovaa, että ei välttämättä siinä kulmassa. Mutta pyrkimys on totta kai siihen, että sen pystyisi sen tilanteen just rauhoittaa ja varmasti koko ajan paremmin ja paremmin voinut ottaa. Ja semmoiset pääkohdat, ei siellä hirveästi kerkeä minuutissa turista, mutta... Ei oikein. Olisitko sä halunnut näyttää tai ohjeistaa perustekniikat, just semmoiset? Voin mä ohjeistaa. Niin, sä voisit käydä ne läpi ja sitten pääsette sparraamaan. Voidaan näyttää sitten vähän meidän väliharjoittelua tuossa. Okei, eihän siinä sitten. Mitäs tehdään? Te pääsette nyt hainyrkkeilyn lyhyelle alkeiskurssille. Joo,